Jag lät sig bäst ännu, hon sa sig kort. Tarvitaan yöjä päivä. Ero, unia valvet todellisuuksien välillä. Rytmi, joka kertoo, että aika on todellista, että aika kulkee. Sä tarvitset tajan, sä tarvitset rajan. Kun sä kuljet puista ympäri, sä huomaat, että kello tornin neljällä sivulla näyttää kaikki eri aikana. Ja jos sä uskot aikaan, sä toteet, että sä kävelet aika hitaasti. Mutta jollet sä usko, sä voit tajuta mitä tahansa. Sä seisot kaiken aikaa, puiston neljällä laidalla. Kun sä kuljet puiston läpi polkujen risteyksessä, mies alkaa huutaa. Se huutaa, että helvetti on mennyt. Ja jos sä uskot aikaan, sä toteet, että julkisen terveydenhuollon mielenterveyspalvelut tietysti vastaa kasvavaan kysyntään, niillä on jatkuva resurssi. Mutta jollet sä usko, sä tajuat, että sua puhutellaan. Mies puhuu sulle. Sä haluaa kertoa sulle, että helvettiä ei ole. Puiston suuret puut on täynnä linnuilta. Ja jos sä uskot aikaan, sä toteet, että vaikka me voidaan nähdä niitä, linnut on jossain lähistöllä. Ja sä alat kuvitella lintuja. Sä kerrot niiden lajia, kuvailet, miten ne on piiloutunut oksahaaroihin. Ehkä minkä värisiä ne on. Sun pää on alkanut tuottaa lintuja. Ja siinä mielessä sä oot aika sekas. Jollet sä on, jollet sä usko, sulla on linnu ääni. Et un 9,3 encore.